Karavaani Ukrainaan -organisaatio on tehnyt pitkäjänteisesti työtä yli 2 vuotta ja kerännyt Ukrainaan jo lähes 1,5 miljoonaa euroa rahaa. Tämä mielestäni ansaitsee aplodit. Ja työ jatkuu. Siinä ei saa väsyä. Teillä on paljon tapahtumia ja tätä työtä jatkatte. Kiitos siitä. Mutta nyt meille tulee kertomaan, kuinka me voimme tänään auttaa. Eli Markus Mustelin Karavaani Ukrainaan -organisaatiosta. Ole hyvä. Eli näin suomeksi sama asia. Me taistelemme niin kauan kuin Ukraina taistelee. Tämä on Karavaanin iskulause ja slogani, ja sen me tulemme tekemään ja sen olemme myöskin luvanneet joka kerta, kun olemme käyneet Ukrainassa. Mitä Karavaani Ukrainaan tekee? Me olemme, niin kuin Ville tuossa mainitsi, niin keränneet pikkuhiljaa lähesty 1,5 miljoonaa euroa kerätty lahjoituksina. Näillä olemme muodostaneet 10 karavaania ja olemme lastaneet autot täyteen juuri niitä tarvikkeita ja varusteita, mitä meidän vastaanottava organisaatio E+ on siellä toivonut. Eli sen mukaan. Palaan kohta tähän, mutta me olemme eri otteeseen tässä mainittu nämä niin tärkeitä generaattoreita ja virta-asemia, koska Ukrainan energiainfrastruktuuri on nyt näiden hyökkäyksen kohteena. Ambulansseja. Viimeksi 3 viikkoa sitten vietin 10 ambulanssia Ukrainaan, mutta muutakin, lähes 80 ajoneuvoa yhteensä. Aurinkopaneeleja, ensiaputarvikkeita, tietokoneita, älypuhelimia. Myöskin tänä talvena tulemme keskittymään myöskin lämpövaatteisiin ja sukkiin ja sen tyyppisiin, mitä siellä tarvitaan. Kaikki lahjoitukset ovat todella tarpeellisia. Mitä Karavaani on? Se on ruohonjuuri-organisaatio, täysin vapaaehtoisvoimilla toimiva, joka kerää lahjoituksia Ukrainan tueksi. Me ostamme autoja ja tarvikkeita ja me viemme ne sitten vapaaehtoisvoimin perille asti. Näin toimii Karavaani. Eli lahjoittajia on hyvin erityyppisiä. Mä mainitsen nyt muutaman. On yksityisiä lahjoittajia. Monta kertaa yksityiset lahjoittajat keräävät ryhmän ystäviä ja omasta verkostosta ja sitten saavat yhteensä se, mitä me tässä tavoittelemme, on autoja ja niitä sitten lastataan täyteen tavaraa. On muitakin, on organisaatioita, on yrityksiä, on muita seuroja, joka sitten lahjoittaa tähän karavaaniin. Me ostamme autoja ja varusteita Suomessa. Autot kunnostetaan ja huolletaan hyvin perusteellisesti, koska se on ihan turhaa viedä mitä siellä ei sitten toimi. Ja toistaiseksi kaikki 78 ajoneuvoa on saatu perille asti ja rajan yli ja on kestänyt sen. E+, Roope kertoo kohta vähän enemmän E+-organisaatioista, mutta ne ottaa ne vastaan ja sitten tarkastaa ne, ja jos jotain siellä pientä on tapahtunut, niin me teemme tarkan listan siitä, mitä autossa toimii tai ei. Yleensä se menee vielä siellä paikallisen huollon kautta, ja sitten ne menee pikkuhiljaa rintamalle ja sinne Itä-Ukrainaan. Karavaanin lupaus, paitsi se, että me emme anna periksi ja me jatkamme Ukrainan tukemista, on, että meillä on 0 euroa hallintokuluja. Meillä on yksi osa-aikainen toiminnan johtaja tai projektipäällikkö, joka on sitten erillisillä lahjoitetuilla varoilla
hänen palkkionsa, mutta ne ei ole meidän lahjoituksilla kustannettu. Eli ei ole hallintoja kuluja ollenkaan. Kaikki me teemme vapaaehtoistyötä ilman korvausta. Me haluamme taata, että apu menee perille asti. Ja sen takia istumme itse, meidän kaverit ja hyvä näin, myöskin meidän lahjoittajat on monta kertaa tullut itse mukaan näihin karavaaneihin ja ajanut ne perille asti. Ja 100% näkyvyys, me tilitämme joka ikinen eurosentti, joka on meille tullut, ja se on läpinäkyvää, niin se on hyvin tärkeää. Me haluamme toimia hyvin luotettavana kanavana näille lahjoituksille. Mistä kaikki alkoi? Joo, se on mun vuoro kertoa vähän, mistä kaikki alkoi. Eli minun nimi on Roope Roine, ja kaikkihan alkaa jostain. Jokainen yritysorganisaatio, projekti alkaa jostain. Ja Karavaani Ukrainaan järjestön alku liittyy vahvasti tähän lauseeseen. You will forget us. Karavaani Ukrainan yksi perustajista ja niin kuin keskeinen voima, toimittaja Magnus Lundén, oli työnsä vuoksi kiertämässä Ukrainassa syksyllä 2022. Ja monessa keskustelussa, jonka hän kävi ukrainalaisten kanssa, niin tuli esille tämä lause, you will forget us. Ja se ei käänny suomeksi, sinä tulet unohtamaan meidät, vaan englanninkielinen sana you tässä kontekstissa tarkoitti, että te tulette unohtamaan meidät, ei Magnus henkilönä. Vaan se suuri pelko Ukrainassa vuonna 2022 ja vieläkin, että me, jotka asumme muualla, ulkopuolella, olemme turvassa, me tulemme unohtamaan heidät. Tästä tulee vaan tulemaan toinen kriisi, sota jossain, josta me ei enää välitetä. Tämä oli se viesti, jonka moni henkilö hänelle toi esille. Ja tämä jäi vaivaamaan häntä. Itsepäisenä miehenä hän oli varma, että hän haluaa jollain tavalla auttaa, mutta ei sitten oikein löytänyt sitä kanavaa heti tultuaan kotiin. Ja tämä lause jäi niin kuin pyörimään päähän, että miten minä konkreettisesti voisin auttaa, en aio unohtaa Ukrainaa. Ja sitten jossain vaiheessa vaan palaset kolahti kohdalleen ja hänelle syntyi ajatus, että sinne voisi viedä autoja, koska hän oli lukenut artikkelin, missä kerrottiin, että on valtava pula neliveto lava-autoista. Niitä käytetään haavoittuneiden kuljettamiseen, varusteiden kuljettamiseen, tavaroiden kuljettamiseen. Ja sitten hän yhdisti tämän siihen ajatukseen, että hei, jos mä soittaisin Roopelle ja sitten me yhdessä kerättäisiin kaveriporukasta tarpeeksi rahaa, ostettaisiin yksi auto ja vietäisiin se sinne. Eli tässä vaiheessa ei ollut mitään ajatusta jostain tämmöisestä Karavaani Ukrainan järjestöstä. Ne oli kaveriporukan tarve auttaa konkreettisesti. Ja siinä me sitten lähetettiin sähköposteja ja soiteltiin, ja viikossa parissa saatiin kokoon semmoinen 15 000 euroa. Kaikki osallistuivat oman taloudellisen tilanteensa mukaan. Sillä me ostettiin tuo yläkuvassa näkyvä valkoinen Ford Ranger, täytettiin se generaattoreilla ja sitten Magnuksen kanssa ajettiin Ukrainan rajalle. Ei vielä uskallettu mennä Ukrainaan, mutta siihen rajalle. Ja sitten meitä tultiin vastaan ja auto lähti omille teille. Ja tämä kohtaaminen näiden ukrainalaisten kanssa vaikutti meihin kumpaankin syvästi. Ollaan tunnettu toisemme yli 30 vuotta ja välillä semmoisissa ystävyyssuhteissa ei edes tarvitse kovin paljon keskustella, näkee jo toisesta, että tämä ei lopu tähän. Istuttiin junaan ja bussiin, matkustettiin Baltian halki Suomeen ja kun me tultiin kotiin, niin meillä oli aika lailla paperille piirrettynä ne ajatukset siitä, minkälainen olisi toimiva projekti, joka auttaisi Ukrainaa. Ja tämä alempi kuva on viimeisimmästä karavaanista, siitä noin 3 viikkoa sitten olleesta, jossa vietiin 9 ambulanssia. Näiden 2 kuvan välillä on 20 kuukautta ja siinä ajassa ne ajatukset, mitä siihen paperille piirrettiin, on tuottanut 1,4 miljoonaa ja suoraa konkreettista apua Ukrainaan. Me ollaan opittu paljon matkan aikana ja mitä minä olen oppinut eniten on se, että jos meitä on monta,
ja me kaikki pistetään meidän energia, meidän varat yhteen, meidän resurssit, niin me voidaan auttaa hyvin paljon Ukrainaa. Karavaani Ukrainaan ei tietenkään enää ole pelkästään minä, Magnus ja muutama muu ystävä, vaan onneksemme me ollaan saatu mukaan isompi joukko ydinosaajia, semmoinen 5, 6, 7 henkilöä, jotka enemmän työskentelee projektin parissa ja tuo omaa asiantuntemustaan eri aloilta. Sen lisäksi meillä on henkilöitä, jotka aina välillä on sitten mukana auttamassa jossain tietyssä konkreettisessa ongelman ratkaisussa. Onko Timo tuttu kuva? Joo. Joo, kyllä. Eli täällä on mukana myös henkilöitä, jotka on ollut kuljettamassa autoja Ukrainaan. Kymmenen isoa karavaania on mennyt näiden 20 kuukauden aikana. En nyt käy läpi tätä taulukkoa sen tarkemmin, mutta haluan nostaa tästä muutaman esille, koska niillä on minulle henkilökohtaisesti, emotionaalisesti suurempi arvo. Tietenkin se ensimmäinen, sen meidän paluun jälkeen helmikuussa, kun me lyötiin nämä ideat paperille, ja sitten maaliskuussa huomattiin, että ihmiset uskoo tähän ideaan, että konkreettisesti voidaan viedä tavaraa. Ihmiset luottaa meihin, ja me oikeasti 1-2 saadaan 170 000 euroa. Se tämmöiselle mikroyrittäjälle on aika lämmin tunne, että 1-2 maailmassa on ihmisiä, jotka haluaa auttaa Ukrainaa näin valtavasti ja luottaa meidän projektiin ja ideaan. Ja se on tietenkin jäänyt mieleen ne 10 autoa tavaroineen, jotka silloin lähti. Seuraava, joka on jäänyt mieleen, on vuoden takainen joulukaravaani. Jouluun liittyy niin paljon vahvoja tunnesiteitä toisten auttamiseen ja koko se joulun niin kuin sanoma. Ja se, että ihmiset lähti laajasti tukemaan joulukaravaania ja että me oltiin niin kuin tultu helmikuusta joulukuuhun ja tämä idea oli kantanut. Siihen väliin mahtui monta karavaania. Eli se oli toimiva konsepti, johon ihmiset luotti ja joka toimi. Ja joulukaravaani oli niin onnistunut rahankeräyksen puolesta, että me jouduttiin sitten jakamaan se 2 osioon. Vietiin joulukuussa osa autoista ja tavaroista ja loput helmikuussa. Koska meillä välillä on se ongelma, että kun varat saapuvat hyvin lähellä sitä lähtöpäivää, niin me ei mahdollisesti enää ehditä yksinkertaisesti ostamaan ja korjauttamaan niitä autoja. Ja näin kävi tässä. Tuli semmoinen loppupuusti, joka sitten johti siihen, että helmikuussa meni loput. Ja kolmas, jonka mä haluan nostaa esille, on juuri tämä ambulanssikaravaani, joka konkreettisesti vei 9 ambulanssia Ukrainaan. Mikä teki siitä erityisen karavaani Ukrainan historiaan on se tapa, jolla ne rahat kerättiin. Koska se perustui tämmöiseen viestiin Ukrainaan, joka lähti toukokuussa Helsingistä, missä konkreettisesti vietiin viesti Suomen kansalta Ukrainaan. Eli Markus ja hänen ystävänsä soutivat eka Viroon, sen jälkeen partiolaiset vaelsivat pari viikkoa tämän kapulan kanssa. Sen jälkeen oli kaveriporukoita ynnä muita, jotka vei tätä viestiä eteenpäin, kunnes se oli Lvivin kaupungissa Ukrainassa, missä pormestari otti sen vastaan. Ja näiden 6 viikon aikana 220 000 euroa tuli kerättyä ihmisiltä, jotka tuki tätä projektia. Ja tämä yhdistelmä oli meille uusi tapa kerätä rahaa ja tuotti nämä 9 ambulanssia. Mutta me jatkamme. Ja niin kuin näette, niin tässä on vähän uusia projekteja tulossa, lukiolaisprojekteja ja uusi joulukaravaani, johon Markus palaa tuossa hetken päästä. Konkreettisesti, miten tämä apu sitten menee perille, on, että me käytämme 2 eri reittiä, riippuen vähän vuoden ajasta, niin joko ajamme Baltian läpi ja tapaamme E+:n vapaaehtoistyöntekijät Lvivin kaupungissa Ukrainassa. Tai joskus otamme Hangosta tämmöisen rahtialuksen, jossa autot sitten menee Ninian kaupunkiin Puolassa ja ajamme Puolan läpi taas Lvivin kaupunkiin.
talvella Baltian läpi ajaminen ei aina ole sitä kaikkein kivointa, niin mahdollisesti käytämme silloin tätä toista reittiä. Ja yleensä tähän toimitukseen menee se 3-4 päivää Helsingistä Helsinkiin. Tässä on pieni videopätkä nyt, jossa ihan konkreettisesti näette, miten nämä autot nyt rullaa. Tämä on otettu Puolassa, mutta tämän tyyppisiä autoja sitten täyteen lastattuja. Sekä näitä pick-up-autoja, että sitten on suuri tarve tämmöisille neliveto-pakettiautoille, mieluiten niin iso kokoa kuin vaan pystytään löytämään. Muutama sana meidän yhteistyökumppanista Ukrainassa, Initiative E+, joka on myös täysin vapaaehtoisjärjestö, missä 5-10 ihmistä vapaaehtoisvoimin Kiivissä pyörittää tätä vapaaehtoistyötä. Heillä on erittäin hyvät kontaktit sekä valtioon, ministeriöihin, että sitten suoraan puolustusvoimiin, jossa he on niin kuin tavallaan tämä välikäsi, joka saa sen tiedon siitä, mitä tarvitaan missäkin. Ja sitten he koordinoivat sen niiden avustusjärjestöjen kanssa, jotka Ukrainan ulkopuolelta tuovat heille tavaraa. Emme tietenkään ole ainoa avustusjärjestö, jonka kanssa he työskentelevät. He ovat vieneet noin 600 ajoneuvoa Ukrainaan, jotka ovat tulleet eri puolilta Eurooppaa. Se on ukrainalainen tervehdys. Roope kertoi viime joulun menestyksekkäästä joulukampanjasta ja joulukaravaanista, ja sellaista on nyt myöskin käynnistetty tänä vuonna. Ja nyt tämän illan suurin kysymys tulee. Montako autoa lähtee joulukaravaanin Tampereelta? Te vastaatte tähän itse tähän kysymykseen. Se lähtee itsenäisyyspäivänä tänä vuonna, ja siinä on vahva symbolimerkitys kaikille. Tavoite on 150 000 €. Se tekee 6-8 autoa. Me tiedämme ja me olemme kuulleet eri puheenvuoroja tänään, miten Moskova on hyökännyt Ukrainan energiainfrastruktuuriin, ja se on myöskin tämän joulukaravaanin vahva teema, on nimenomaan generaattoreita, lämpimiä vaatteita, akkuja ja virta-asemia ja sen tyyppistä, jotta me voisimme tehdä tätä kolmas sotatalvi aavistuksen vähemmän tuskallinen Ukrainalle. Ja nyt on oikea hetki lahjoittaa, jotta karavaani saa sen ajan, että saamme hankittua nämä autot, saamme ne varustettu, saamme ne huollettu ja sitten itsenäisyyspäivänä lähtö valmiina Suomesta. Yksi täyteen lastattu maastoauto on noin 25 000 ja sama kysymys, montako saamme aikaiseksi täältä. Itse joulukampanja on auki sinne joulun asti, mutta tämä erityinen kampanja, josta Ville kertoo kohta vähän enemmän, on siis vain 2 viikon ajan auki nyt, jotta me saamme varmasti sitten kohdistettu se niin, että nämä lahjoitukset tulee täältä. Yleisin tava on just se, että kerätään se porukalla, se 1 tai 2 tai 3 auto, ja toivottavasti täältä tulisi myöskin, niin kuin Timo tuossa tuli meidän kanssa mukaan huhtikuussa, niin täältä voisi myöskin seuraavassa karavaanissa tulla kuljettajia meidän kanssa mukaan sinne Ukrainaan. Ja me hoidamme kyllä nämä kaikki tullaukset ja byrokratia sen ympäri ja hoidetaan, että autot on valmiina sellaisessa kunnossa, että ne voi lähteä sinne alas.
Meillä on nyt aivan erityinen tervehdys Ukrainasta. Tampereen kauppaseuralle. 14 lennokkirykmentti tiesi, että tällainen tilaisuus järjestetään täällä ja he halusivat lähettää aivan oman tervehdyksen tänne tänään illalla. We, as the fighters of the 14th Separate Regiment of Unnamed Aircraft System, are fighting as the Eastern Front. We are defending the independence of Ukraine and we are fighting for freedom and democracy in the Europe. We are also fighting for you. We need your support. Thank you Tampere Trade Association for your engagement. Your donates will be converted into the vehicles, medical equipment, power station and batteries to the drones, and for all essential equipment that we need. We know that our partners, the Caravan to Ukraine and Initiative Year Plus, will guarantee your help will reach us with no delay. To our friends in Tampere, Finland, please take this flag signed by the soldiers of our aid as a greeting from Ukraine and symbol of our gratitude. Glory to Ukraine. Ja nyt pyytäisin puheenjohtaja Kari ja sitten toiminnanjohtaja Pasi tänne ottamaan vastaan tämän lipun. Nämä on tervehdys suoraan sieltä rintamalta teille. Kiitoksia. Tämä on suuri kunnia saada rykmentin lähettämä lippu tänne Tampereelle. Välittänette lämpimät ajatuksemme ja terveiset sinne rykmentin sotilaille. Kiitos.